kaikille ja tässä menee tää lauantai ihan mukavasti ja joku oli tämmönen iso paketti oli jätetty oven taakse. Lähdetään katsoa mitä tässä pahvipaketissa on. Anna täältä pahvipaketista. Mä vaan tämmösen kirjeen, tää on aika pitkä kirje. Tässä on 72 kysymystä, pitäkää tuolista kiinni aika lailla sitten. 72 kysymystä, niin tuolista kiinni. Aika. Pitäkää aika rajusti nyt istuimistanne kiinni. Tässä kestää. Tässä kestää aika lailla tässä kirjeessä, kun 72 kysymystä. Saaja pitää lukea videolla. Kerrot eräällä vanhalla videolla, että tahdot näyttää kuinka kortsari tehdään ja sanoi tarvitsevasi salaoja putkia, kumihanskoja ja herneitä, joten päätin me lähettää ne sinulle, jotta voisit näyttää kyseisen prosessin videolla. Lisäksi paketissa on kylmiä talvi-iltoja varten lämmikettä ja muita hyödykkeitä, asioita, joita uskomme sinulle olevan iloa iltaisiin rauhoittaa. Tuttettuasi. Hyvää joulun odotusta, Lumen. PS. Ohessa on muutama kysymys. Niin muutama kysymys. Yli 72, melkein 100 kysymystä. Aika lailla kysymyksiä niin saatanasti. Lukisitko ne videolle ja vastaisit rehellisesti? Kiitos. Tästä pitää tuolistakin. Nyt here I come, tästä tulee. Eli Nuulo 23 lukee tässä. Ja kaikki kysyy koko ajan, oletko se nyt keksiä? En ole. Tuleeko uutena vuotena onnin kanssa nakkien dipa? Ei tule, minä en syö nakkia. Minä syön kasviksia. Montako kertaa nakkia pitää dipata? En tiedä. Mielipiteesi lempäälän painovo ei ole sellaista. Pihtaako Kela, pihtaako? Ei. Missä VT kotona? Jos äiti antaa WC-paperia pakkaukseen, jossa on 8 rullaa, niin Nuulo 39 vie niistä 7, niin montako äiteille jää? En tarvi laskea, ei kiinnosta. Missä ei ole sellaista mörköä, ei ole semmoista enää mitään sellaista. Missä kuka ei ole jo 22kaan? Aiotko viettää joulun ihanasti vai niin saatavasti? Ihanasti tietenkin. Milloin fraaki ei tule sala, ei tule fraakiläksä paskalla video. Miten sait säästettyä 46-300 parissa päivässä? Mä tarkoitin, että mulla oli 46 euroa vain käteistä edelliseltä kuukaudelta, sitä mä en sanonut teille. Ja mä sain vain joulukuuksi 300, näin. Siinä on teille miettinyt, siinä on pähkinä purtavaksi. Sitten 12. Miksi tatuoinnissa lukee on? Eihän lue kuin on. Tunnetko? No, en tunne sitä. Onko sinulla kumifetissiä? Entä nahka tai sukkahousu? Ei ole. Miksi ulkoilutat roskiksi? No, niitä ulkoilutetaan roskapönttöön tietenkin. Turha niistä kysyä. Turha kysymys toi, että miksi ulkoilutat roskiksi? Ihan turha kysymys. Sen tietää Erkkikin tietää, että aina kaikki ulkoiluttaa niitä roskapönttöön roskiksi. 16. Entä miksi pistät pyykit tulee? No, se on sanonta. Montako yötä on jo? No, ei. Joo, sinne meni se. 19. Mikä on totuus salahuoneen lapsista? Keinuhan ei ole sellaista. 20. Milloin salahuoneen lapsia vapautetaan? Ei ole salahuonetta. 21. Pystyykö yksin tekemään melakan? No, en ota siihen kantaa. Jos ei, niin montako henkilöä? En ota siihen kantaa 21 ja 22 kysymykseen. En ota siihen kantaa ollenkaan. 20.
paljonko kello on, kun video tulee? Se voi olla ihan mitä tahansa, kun sinä tätä katsot. 25. Miksi ei näy naisia, vaan pelkkiä karvanaameja videolla? Totta kai niitä vaan näkyy. Ei ole sellaista, kuka haluaisi tulla videolle. Mutta 25. Jos heavy kuuntelun tarvitsee nahkahousut ja äijäbootsit, niin minkälaiset vaatteet tarvitsee seuraavaan genren kuuntelun? Tekno, rap, iskelmä, pop, klassinen. No, sepä se saa ihan itse päättää, minkälaiset vaatteet, kun siihen saa itse päättää, mitkä vaatteet toimii, jos kuuntelet teknoa, ja minkälaiset vaatteet, kun kuuntelet räppiä, ja minkälaiset vaatteet, kun kuuntelet iskelmä. Se lähtee ihan sinusta kiinni, toimiiko se musiikki tietyissä vaatteissa. Itsellä ei toimi hirveästi tietyt musiikit, jos mulla on tiettyjä vaatetuksia päällä, niin ei vaan toimi. 26. Koska MOL testausvirta mol.fi loppuu, sitä ei enää ole, se loppuu, tulee joku uusi tämmönen joku, niinku vähän, niin. Eikä sitä laiteta testaukseen, sitä ei näin. 27. Oletko käynyt niin missä reis? Oletko käynyt rintojen suurennusleen? En ole käynyt missään leikkauksissa, enkä käy. Kukkosoosi on paras. Nää on vähän semmosia, en tiedä. Sitten. 20, muistaako Jonne? Menikö Deco di Menikö Dekotilta lahjoitus penkin alle? No, aika lailla se meni, roskapönttöön. 31. Mitä vanhalle näyttelijälle kuuluu? Ei ole mitään näyttelijää vielä kertaalleen. Pitääkö se rautalangasta moneen kertaan paasata siitä asiasta? Minulla ei ole näyttelykokemusta. Olen levyseppä hitsaaja koulutukseltani. Onko ensi kauden näyttelijä valittu? No, sen saa kukin päättää ihan itsekseen. Siinä on pähkinä purtavaksi. Sitten. Ja kukaan ei arvoa, että no, se kannattaa ihan itsekin googleta, kuka se on. Googleta ja katso se. 34. Missä maassa että Espanja on se. Miksi et käyttänyt kalliita VIP-lip? No, en vaan käyttänyt. Onko, kun ei ollut rahaa? Se on rahasta kiinni. Ei perse auki, siellä voi mitään käyttää. Vaikka olisi kuinkalaiset VIP-liput. Mitä tekee VIP-lipuilla, jos on perse auki, ei ole rahaa? Se on se yksi. Rahaa pitää aina olla, jos jotain tekee. Ei tässä maassa voi tehdä ilmatteeksi yhtään mitään Suomen yhteiskunnassa. Ei voi tehdä yhtään mitään. 36. Onko rasvan käyttäjä vai? Oo, totta kai. 37. Minne Eskolat ja Minne Eskolat ovat vähän minne? Mitkä Eskolat? 38. Onko Helsingin faneista kuullut mitään? Totta kai. 39. Kuinka monta tuntia tarvitsee rauhoittumiseen? Sen voi miettiä jokainen ihan itsekseen rauhassa. Sellaista ei tarvitse kysyäkään. 40. Aiotko mennä ensi keväänä katsomaan Iron Maiden, kun se tulee Tampereelle esiintymään? Ne liput on varmaan myyty jo loppuun asti. 41. Mitä muita hyviä ja Maiden? Milloin tulee PC-pelistriimiä? Ei varmaan tule PC-llä pelistriimiä. Onko Paulin lähetyskone ollut? Totta kai se on ollut kovassa käytössä. Mikä on paras leffa, jonka olet katsonut? Paha maa. Entä sarja, onko antaa suositusta faneille? Mä voisin sanoa Breaking Bad. Mitä teit
sarja, jonka sait joskus lahjoituksena, se meni suoraan roskapönttöön. Ihan oikeesti se meni roskapönttöön se. Sillä heitettiin roskien joukkoon. Arvosana Penganin 5/5. Tosta mä en saa mitään selvää. Onko vielä kesää jäljellä? Totta kai sitä on aina kesää jäljellä. 49. Onko puuhki vielä kiireinen, entä iloinen? Totta kai se on kiireinen. Niin sinulta, milloin olet viimeksi saanut kunnolla saapikyytiä? Siitä on saatavasti aikaa. Arvosana en tiedä elokuvasta mitään. 52. Mitä tekisit miljoonalla eurolla? En tiedä yhtään. 53. Saitko Margari? 54. Missä kulkevat mukavuusympyrän rajat? Milloin olet viimeksi poistunut sieltä? No, se on se mitä on. Ruthless, kumpi on parempi Turtles vai Ruthless? Turtles se on oikeesti eikä Ruthless, se on sanottu väärin, niin siitä ei tarvii jauhaa sen enempää. Ja piste. 56. Oletko sinä pelleilijä? 57. Milloin tulee tulevaisuudesta onni ja veteen? 50. Milloin tulee, ei tule telttailuvideota. Jos mä telttailen, niin mä telttailen ehkä yksin, ei niistä kummasta, ei ole telttailuvideo tulossa. 58. Mitä ovat tietynlaiset ihmiset? No miettikää ihan rauhassa niitä. 59. Oletko hakenut töihin en ole hakenut sinne enkä hae. 60. Tunnetko kummit? En tunne, enkä kiinnosta tuntea. 61. Miksi kehotat pistämään tangon huuleen ja hymy? En nyt, mä en saa mitään selvää tuosta kirjoituksesta. 62. Mitä tarkoitat sanalla, jos ei omat riitä? No, se on tullut jostakin, mä en tiedä kuka sen on laittanut liikkeelle. Se kannattaa miettiä ihan se, mistä se on lähtenyt liikkeelle. Se ei ole minun sanonta. Enkä minäkään tiedä, mistä se tulee. 63. Kiristääkö vanne päätä ja onko hiekkaa perseessä? No ei ole. 64. Arvosana elokuvalle Broken Bed. En tiedä siitä mitään. 65. Milloin tulee uutta tatuointia? Mister. En tiedä tuleeko. 66. Paljon tienaa tupettamalla, en mitään. 67. Miksi lopetit jalkapallon pelaan? No, se oli pikkupoikana. 56. Mielipide vanhasta jalkapallovalmentajasta. Ei siitä mitään. 69. On sanottu jo videolla moneen kertaan, niin mä jauhan samoja asioita miljoonaan kertaan. Ne tulee kerran tai kaksi ja siitä ei haluta sen enempää. 70. Oletko sinä tietokoneen? 71. Miksi sulla on kraateri keskellä päätä? Ei ole kraateria. Nytkään ei ole mitään kraateria tässä päässä. 72. Milloin tulee lisää Niilo 22 testaamista? Ehkä joskus. 14 minuuttia meni näihin kysymyksiin. 14 minuuttia meni tämän hikisen kirjeen lukemiseen. 14 minuuttia meni siihen, melkein vartti meni siihen, kun luettiin kirjan läpi. Ja pakettia olisi vielä avattu. Ja tässä on vielä paketti avaamatta vielä. Näin. Täältä tulisi tämmöstäkin. Ei kun, täällä on tämmönen paketti. Tässä on tämmönen paketti.
tää on, en tiedä, mitä tää on paketti, mitähän täällä paketissa on, täällä jotain täällä on. Mikähän tää tämmönen on, täällä paketissa, täällä oli tämmönen. Aha, nyt mä taidan tajuta, mikä tää on. Onkohan tää semmonen naisille, ei kun yksinäisille miehille tarkoitettu. Semmonen tietty, mitä ne voi sitten käyttää. Tää varmaan on semmonen. Ei ainakaan ole meikäläisille käyttöä. Jos tää on semmonen, mitä mä tiedän. Se saattaa olla sellainen tietynlainen. Rourariteippiä on käytetty aika muhkeasti, on käytetty rourariteippiä. Kiitos nyt rourariteipin käyttäjästä tai lahjoituksesta rourariteipistäkin. Aika lailla rourariteippiä on käytetty aika muhkeasti, mutta täytyy kohta painua suihkuunkin tästä, kun kello rientää. Se on kohta 9, niin painoon suihkuun, että kerkiä käydä suihkussakin, ettei mene suihkutus ohi sitten. Bengalin tiikeri, kun täältä tulee. Bengalin tiikeri täältä tulee. Sen on varma, että se olisi... tai sitten se ei ole bengalin tiikeri. En ole ihan varma, mutta mä veikkaisin näin, että se voi olla, tai sitten se ei. Kiitos nyt lahjoittaneen. Ihan jees lahjoitukset. Ei ole vielä. Ihan jees lahjoitukset on nyt. Hyvin on kyllä pakattu, kiitos tästä, paketit on hyvin pakattu. Hyvin on kyllä pakattu. Toi ensimmäinen paketti vähän mua hämmenti toi, että mikä hitto se on, mutta... Mikäs se... Oho! Scatman! Scatman! Kiitos musiikista, hienoa musiikkia. Kyllä toi Scatman tulee kuunteluun, Scatman World. Tulee se kuunteluun. Sitten tämmösen pikkupaketin. Siellä ei ollut, se vähän vaikutti semmoista ihmeellistä, ei ollut bengalin tiikejä, mutta ei se siitä sen enempää bengalin tiikejä. Avataan nää nopeesti nää paketit tästä. Niin. No just. Kiitos kakkosesta. Kakkonen tuli tarpeeseen. Kiitos kakkosesta ja sitten joku tämmönen tuli. Tästä ei mitään tietoa sitten. Tän voin näyttää tän nimen tästä. Nimen mä näytän tästä, mutta mitään muuta mä en näytä. Tommonen, se on nimiken mä näytän. Kinki on sen nimi, mutta muuta mä en siitä näytäkään. Kiitos kakkosesta. Se on niitä aikuisten elokuvia. Versio K18, niin mä en sitä sitten näytä nyt, kun niitä ei ole soveliasta näyttää tänne YouTuben puolelle. Että sellaista. Best of, koska toi on best of, en mä tiedä mikä best of toi on. Eikä on niinku, meikäläinen ei tollasia kattele, tollasia aikuisten elokuvia, meikäläinen ei hirveesti kattele. Kaikki aikuisten elokuvat, mitä meikäläisellä on, niin ne on pistetty jo pois. Elokuvia meikäläinen katselee. Toiminta, actionia.
En tiedä, onko tämä ihan käyttämätön paketti. Voi olla, että taisi ihan käyttämätön paketti. Blondi väri. Minä en nyt blondaa hiuksia. Mutta kiitos siitä. Mikäs se täältä tulee? Oho! Mikäs se tämmönen on? Yhtään en tiedä, mikä tää tällainen on sitten. No kiitos tällaisesta. Tämmönen olisi täällä vielä. Mulla tulee ruokaakin tossa justiin tossa laitteesta laitoin ruokaakin tulee. Paineilma. Painepuhdistaja toimii kaikissa asennoissa. Vaikeiden kohteiden pölyn poistoon. Kiitos, nyt pölyn poistaja tuli. Tää on joku juoma, tää on joku viinapullo. Ei täällä tullutkaan viinapullo, kun tää on käytetty. Joku hitsin tämmönen test, joku tämmönen. Kiitos nyt siitä kuitenkin. Taas tuli makaronia. Täällä on glögg, mä en tiedä onks tää glöggi juotavissa. Just! 8.4. parasta ennen. 8.4.18. parasta ennen. En tiedä voiko sitä juoda, se on nyt pirun vanhaa. Kahvi toimii aina, kahvi toimii ihan jees. Sitten tuli tästä ei kortsaria saa tehtyä. Ei tästä voi tehdä kortsaria. Tolla ei voi tehdä kortsaria ollenkaan. Kumihanskat. En tiedä toimiiko kumihanskat. Ja herneitä, ne toimii aina. Mutta tää meni vähän överiksi. Meni överiksi. Ei tästä kortsaria saa tehtyä. Siitä se on roskia vain. Ja tässä oli tämmönenkin. Kiitos tällaisesta. Kiitos näistä kaikista lahjoittaneille, mutta tietyt asiat meni vähän överiksi, kun ei se sitten toiminutkaan. Täällä oli paketti makaronia vielä. Ja mikä tämä muuta sitten pitää? Sitten olisi tämmönen hattu. Naisten joku puuhkani. Ei ole meikäläisen hattu, mutta kiitos nyt tästä. Oli ihan jees paketti ja tämmönen paketti tällä kertaa, että kesti aika lailla tää video, mutta ei voi mitään, tämmönen paketti tällä kertaa. Kiitos paketista ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Nyt täytyy kohta suihkuun mennä ja ottaa sapuskaa naamari näihin kuvia tunnelmiin. Nyt voitte rauhoittua. Ei tarvi pitää tuolista kiinni näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.